On kulunut 30 vuotta siitä, kun Herra sanoi minulle. Olin elänyt yli 20 vuotta lapsenuskon jälkimainingeissa. Minä kyllä halusin tulla uskoon. Mutta olin samalla lukenut vuosien aikana ja katsonut ja ottanut vastaan. Eli syönyt hyvän ja pahan tiedon puusta. Sitä, mitä maailma opettaa. Ja minä tein kompromissia Jumalan luomisen ja evoluutiomyytin kanssa. Mutta Herra sanoi minulle silloin, että sinulla on täysi vapaus uskoa, mitä Raamatussa sanotaan. Sinun ei tarvitse uskoa, mitä maailma opettaa. Ja näin vapahtaja vapahti minut siitä, mitä maailma opetti. Ja näin minä sain käydä tämän uudesta syntymisprosessin synnin tunnon ja Jeesuksen ristin sovituksen kautta. Minä sain silloin uudesti syntyä 30 vuotta sitten. Ja silloin minulle annettiin usko, mitä Raamatussa sanotaan. Sen jälkeen Raamatun luku alkoi tulla. Aloin lukea ihan oikeasti Raamattua. Mutta minä kuuntelin ja luin Raamatun opetuksia. Ja mitä enemmän minä niitä kuuntelin ja luin, erityisesti siitä, mitä tapahtuu tulevina päivinä, minä en päässyt ymmärrykseen. Mitä enemmän minä kuuntelin, niin en koskaan voinut tulla totuuden tuntoon. Aina hallin vaan opetusta ja lukemista ja en voinut tulla totuuden tuntoon. Ei avautunut. Minä ajattelin, että kyllä ne tää valtavan pitkällä nämä, jotka opettaa, muutamat, mitkä opettaa Raamattua. Että minä yritin lukea ja päästä ymmärrykseen, mutta ressi vaan kasvoi. Ressaannut siitä, että tuo ja tuo pitäisi vielä lukea. Tuo ja tuo, jos minä sitten pääsisin ymmärrykseen, että mitä Raamatussa sanotaan, kun tulevista tapahtumista puhutaan. Ja se oli kova ressi. No lopulta minä luovutin, pikkuhiljaa vähän luovutin, no niin jäi sitten Raamatun lukeminenkin vähemmälle. Mutta siinä kului noin 20 vuotta. Tai vähän yli 20 vuotta ja Herra sanoi noin kohta 10 vuotta sitten. Minulle. Uudestaan. Nyt hän puhui asioina. Minä käännän ne, mitä hän puhui. Käännän ne sanoiksi ne asiat. Sinulla on täysi vapaus itse tutkistella Raamattua. Sinun ei tarvitse uskoa mitään, mitä ihmiset opettaa, vaan ainoastaan sen, mitä itse löydät Raamatusta tutkistelemaan. Ja näin. Tämä muutti itse asiassa minun elämää, sanoisin, enemmän kuin uudesti syntyminen. Koska minä olin itse asiassa keskonen ollut koko 20 vuotta. Eli kun minä tämän jälkeen aloin lukea ja itse tutkistella näitä asioita, sehän toi aivan uuden vapauden. Ei ollut stressiä enää Raamatun lukemisessa. Minulla oli vapaus. Ja minä otan näitä esimerkkejä. Näistä minä en halua nostaa, näistä nostetaan riitakysymyksiä. Mutta otan yhden kysymyksen kuitenkin esimerkkinä. Ja kysyn samalla sinulta. Oletko itse henkilökohtaisesti, ilman että kukaan ihminen on sinua manipuloinut, puhtaalta pöydältä henkilökohtaisesti löytänyt Raamatusta sellaisen tapahtumajärjestyksen, että ensin tulee salainen uskovien ylöstempaus, sen jälkeen tulee suuri ahdistus ja sitten vasta joidenkin vuosien päästä Jeesus tulee näkyvällä tavalla? Oletko henkilökohtaisesti löytänyt itse tämän opin Raamatusta? Ei löydy.
Siis minä sanon, että minä en tiedä, mitä tulee tapahtumaan, mutta minä en ole löytänyt Raamatusta oppia salaisesta ylöstempauksesta. Ja sen jälkeen, ja sen jälkeisestä suuresta ahdistuksesta. En ole tällaista oppia löytänyt Raamatusta, ja that's it. Minulla on täysi vapaus uskoa, mitä minä löydän Raamatusta, mutta minun täytyy olla niin kuin Berean juutalaiset. Minun täytyy tutkistella itse, jos kuulen opetusta. Minun ja Raamatun välissä oli niinä 20 vuotena ihmisten opetus. Ja ei saa olla ketään ihmistä eikä ihmisten opetusta, eikä suurta ja mahtavaa seurakuntanimeä kantavaa yhteisöä ei saa tulla minun ja Raamatun väliin. Koska jos minä itse tutkistelen ja minä en ymmärrä, ei se meinaa mitään. Pyhä henki on totuuden henki, joka johdattaa totuuteen, ja se mikä minä tarvitsen, niin se on Jumalan asia johdattaa minut opettaa. Ja jos minä hairahdun, niin kuin Jaakobin kirjassa, monella tavalla kaikki hairahduttuvat. Se on ihan selvä. Ja minä olen monta kertaa hairahtanut, mutta totuuden henki on päättäväisesti aina tuonut, kun minä olen havainnut sen, niin tuonut ja näyttänyt, että minä olen hairahtanut ja tuonut takaisin puhtaan pöydän ja Raamatun ääreen. Yhä uudestaan. Ei ole vaarallista, mutta se on vaarallista, että jokin ihmisoppi ihmisten tulee minun ja Raamatun väliin, koska silloin ei ole kysymys uskosta, vaan silloin on kysymys uskonnosta. Se on aivan sama asia kuin, taas tämmöisen vertauksen, eli kun lapsi uskoo joulupukkiin, ei lapsi usko suoraan joulupukkiin, vaan lapsi uskoo vanhempiinsa, jotka väittää tästä joulupukista. Eli se tapahtuu toisten ihmisten kautta lapsen usko joulupukkiin. Samalla tavalla maailma uskoo, mitä uskoo, toisten ihmisten kautta, koska se on uskontoa. Samoin, jos minulla on ketään hyvänsä minun ja Raamatun välissä, se on uskontoa. Mutta me tarvitsemme silti toisiamme sen takia. Me tarvitsemme Raamatun opetustakin toisten kautta. Mutta sen tehtävä on avata meidän silmät, koska toiset ihmiset tuovat eri näkökulmia Raamattuun. Mutta se ei taas tulla meidän ja Raamatun väliin. Mutta se tuo toisen kulmasta, tuosta kulmasta, joku tuo tuosta, joku tuolta tuolta, joku tuolta. Ja sen ei kaikki eri kulmasta. Eri näkökulmat saavat meillä, meitä, kun me tutkistelemme, niin me saamme, voimme katsoa, että sitä voi ajatella noinkin. Ja meidän tulee nöyrästi muuttaa koko ajan, muuttaa ajattelutapaamme sen mukaan, mikä totuuden henki johdattaa. Koska joka luulee tietävänsä, ei vielä tiedä niin kuin tietää tulisi. Eli se on nöyryyttä, kun me koko ajan olemme nöyrästi tutkistelemme Raamattua. Ja se jatkuu koko elämän. Että meistä täytyy tulla toisin ajattelijoita, se koko prosessi jatkuu. Mutta me tarvitsemme toisiamme, että me avaamme silmiämme siinä, missä me olemme itse. Meillä on sokea piste. Aamen. Noustaanko hetkeksi ylös kaikki, jotka ovat terveitä? Pyydetään vielä lyhyellä rukouksella siunaus tälle loppuosalle. Joo, kaikivaltias pyhä Jumalamme, tulemme poikasi Jeesuksen nimessä sinun kasvojesi eteen tänä armon päivänä ja kiitoksella olemme tänään täällä koolla, koska Herra, sinä olet tämän päivän tehnyt. Isä, me kiitämme kaikista laulun sanoista ja lauluista ja kiitämme isä kaikista sanoista, joita olen veljen sun kautta saaneet jo tänään kuulla. Isä, kiitämme jokaisesta sisaresta, veljestä, jokaisesta läsnäolijasta, jotka ovat tulleet tänään tänne. Isä, me tiedämme, että sinä olet heitä jokaista vetänyt tänne meidän kanssamme olemaan Jeesuksen kanssa täällä. Herra, anna meidän sulkea silmämme
kaikilta ympärillä olevalta, että me katsele ihmisiin, emme katsele oikealle vasemmalle, vaikka olemme tuttuja monet keskenämme, emmekä katso puhujaa, joka puhuu meille tänään, vaan Herra, että me saisimme kuulla Herra sinun äänesi. Jeesus, että sinä voisit tämän sanan kautta puhua jotain meidän sydämillemme. Isä, avaa jokaisen kuulijan sydän, niin kuin sinä avasit Työtirassa tuon Lyydian purppuran myyjän sydämen ottamaan vastaan sen, mitä Paavali puhui. Sitä isä rukoilen poikasi Jeesuksen nimessä, että ne sanat, joita tänään puhun, Herra, sinun palvelijanasi olisivat niitä sanoja, jotka sinä olet tahtonut puhuttavaksi. Ettei mikään sana olisi sellainen, joka ei olisi sinun siunaamasi ja tahtosi mukaista. Herra, jos jotain sellaista puhun, niin kuin opettamisessa monin kohdin me kaikki hairahdumme, niin Herra, älä sellaisia sanoja anna kenenkään sydämeen jäädä pysyvästi. Johdata Herra meitä tiellä totuuteen, johdata meitä joka päiväisissä askareissamme, ihmisten keskellä vaeltamaan tässä pimenevässä ajassa. Siunaa jokaista perhettä niin, että jokainen perhekunnan jäsen saa pelastua. Ja saavat oppia tuntemaan Jeesus Kristus sinut omankohtaisesti vapahtajana ja Herrana ja pelastajana. Kiitos Jeesus, että sairaat saavat apua tänäkin päivänä, Herra, kun sinä olet meidän kanssa. Ojena, Herra, rakas kätesi niin, että sairaat paranevat sinun nimesi kautta tänäänkin, Herra, niin kuin sinä tahdot. Ja kiitos, Herra, että siunaat Jyväskylässä kaikkia uskovia, pyhiä, kaikkia seurakuntia, jotka kantavat sinun nimeäsi, jotka palvelevat sinun nimessäsi. Herra, siunaa vanhimpia ja paimenia ja työntekijöitä ja kaikkia seurakuntalaisiasi, Herra, kaikkialla, missä tänäänkin ja huomenna ja joka päivä kokoontuu. Varjele meidät kaikesta pahasta, päästä meidän pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia, iankaikkisesti. Aamen. Aiheeksi, mä en tiedä onko tätä aihetta nyt sitten mitenkään julkisesti enempää laitettu mihinkään, mutta aiheeksi sain tai koin, että laitetaan tällainen kuin vanhurskautus ennen pyhitystä. Olin tai aikeissa alkaa puhumaan pyhityselämästä, mutta sitä valmistellessa näiden viime viikkojen aikana sydämessäni Herralle rukoillessa ja tutkistellessani sanaa, niin minä päädyin siihen, että en voi alkaa suoraan puhumaan pyhityselämästä ja pyhityksestä ennen kuin käsittelen joitakin asioita ikään kuin pohjalle. Koska vanhurskautus on yksi asia, joka tapahtuu ennen pyhitystä. Luetaan kolossalaiskirjeestä 3. luvusta pitkä pätkä ensin tähän alkuun, tai siis minä luen ja sinä voit seurata, jos sinun on Raamattu mukana, tai vain kuunnella. Kolossalaiskirjeen 3. luvusta 1. jakeesta, aina 4. luvun 16. jakeeseen. Tässä on minulla väliotsiko, joka on jälkikäteen tietenkin lisätty. Ja siinä kerrotaan tällä lailla, että tämä olisi kristityn uudesta elämästä kertova jakso. Jumalan sana kuuluu näin. Jos te siis olette herätetyt Kristuksen kanssa, niin etsikää sitä, mikä on ylhäällä, jossa Kristus on istuen Jumalan oikealla puolella. Olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on, älköön siihen, mikä on maan päällä. Sillä te olette kuolleet, ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte kirkkaudessa. Kuolettakaa siis maalliset jäsenenne, haureus, saastaisuus, kiihko, paha himo, ja ahneus, joka on epäjumalan palvelus, sillä niiden tähden tulee Jumalan viha. Ja niissä tekin ennen vaelsitte, kun niissä elitte. Mutta nyt pankaa pois, ja tekin pois ne kaikki. Viha, kiivastus, pahuus, herjaus ja häpeällinen puhe suustanne. Älkää puhuko valheita toisistanne, te jotka olette riisuneet pois vanhan ihmisen tekoidensa ja pukeutuneet uuteen, joka uudistuu tietoon luojansa kuvan mukaan. Ja tässä ei ole kreikkalaista eikä juutalaista, ei ympärileikkausta eikä ympärileikkaamattomuutta, ei barbaaria, ei skyyttalaista, ei orjaa, ei vapaata, vaan kaikki ja kaikissa on Kristus. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valituita, pyhiä,
ja rakkaita sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen, pitkämielisyyteen. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös te antakaa. Mutta kaiken tämän lisäksi pukeutukaa rakkauteen, mikä on täydellisyyden side. Ja vallitkoon teidän sydämissänne Kristuksen rauha, johon te olette kutsututkin yhdessä ruumiissa, ja olkaa kiitolliset. Runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana, opettakaa ja neuvokaa toinen toistanne kaikessa viisaudessa. Psalmeilla, kiitos virsillä ja hengellisillä lauluilla veisaten kiitollisesti Jumalalle sydämissänne. Ja kaikki, minkä teette sanalla tai työllä, kaikki tehkää Herran Jeesuksen nimessä, kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttansa. Sitten tulee yhteiselämän ohjeita. Vaimot, olkaa miehillenne alamaiset niin kuin sopii Herrassa. Miehet, rakastakaa vaimojanne, älkääkä olko heitä kohtaan katkerat. Lapset, olkaa vanhemmillenne kuuliaiset kaikessa, sillä se on otollista Herrassa. Isät, älkää kiihoittako lapsianne, etteivät he kävisi aroiksi. Palvelijat, olkaa maallisille isännille kaikessa kuuliaiset, ei silmän palvelijoina ihmisille mieliksi, vaan sydämen yksinkertaisuudessa peljäten Herraa. Kaikki mitä teette, se tehkään sydämestänne niin kuin Herralle, eikä ihmisille. Tietäen, että te saatte Herralta palkaksi perinnön, te palvelette Herraa Kristusta. Sillä se, joka tekee väärin, on saava takaisin, mitä on väärin tehnyt, ja henkilöön ei katsota. Isännät, tehkää palvelijoille ne, mitä oikeus ja kohtuus vaatii, sillä te tiedätte, että teilläkin on Herra taivaassa. Olkaa kestäväiset rukouksessa ja siinä kiittäen valvokaa. Rukoilen samalla meidänkin edestämme, että Jumala avaisi meille sanan oven puhuaksemme Kristuksen salaisuutta, jonka tähden minä myös olen sidottuna, että minä sen ilmoittaisin niin kuin minun tulee puhua. Vaelluksessanne olkaa viisaat ulkopuolella olevia kohtaan ja ottakaa vaari oikeasta hetkestä. Olkoon puheenne aina suloista, suolalla höystettyä ja tietäkää, kuinka teidän tulee itse kullekin vastata. Amen. Tässä totisesti on kristityn uuden elämän kuvausta ja ohjeistusta, jossa tulee selkeästi se lähtökohta jo ensimmäisessä jakeessa ilmi, että meidän mielemme ja ajatuksemme tulisi olla kohdistettuna ylös taivaallisiin eikä maallisiin. Ja tässä puhutaan myöskin siitä, että kuinka meidän tulee itse kuolettaa meidän maalliset jäsenemme. Siinä mainitaan nimeltä haureus, saastaisuus, kiihko, pahimo, ahneus ja niin edespäin. Ja siinä todetaan, että niissä tekin ennen vaelsit. Ja se on täysin totta. Mutta sitten sanotaan, että mutta nyt pankaa tekin pois ne kaikki ja lista jatkuu. Viha, kiivastus, pahuus, herjaus, häpeillen puhe suustanne ja älkää puhuko valhetta toisistanne. Tämä kuuluu kaikki siihen pyhitykseen. Siihen pyhityselämään, joka tapahtuu uudesti syntymän jälkeen ja sen jälkeen, kun meistä on tullut vanhurskaita. Täällä on hyvin tärkeitä ohjeita myöskin perheen jäsenille, vaimoille, miehille, lapsille, mutta myöskin palvelijoille. Tuo palvelijat-sana on dulos-sana, joka on ensisijaisesti orja, mutta sitä käytetään myöskin palvelijasta tässä Uudessa testamentissa. Kaikki mitä teette, tehkää sydämestä niin kuin Herralle eikä ihmisille. Tietäen, että saatte Herralta palkaksi perinnön. Te palvelette Herraa Kristusta. Isäntä on meillä vaihtunut, kun me tulemme uskoon. Me olimme ennen saatanan lapsia, koska me olimme synnin orjia. Mutta kun me saimme uudesti syntyä ylhäältä, isäntä vaihtui ja meistä tuli Jumalan lapsia. Ja Herramme vaihtui. Tuli uusi isäntä taloon. Kehotetaan myöskin vaelluksessa olemaan viisaita ulkopuolella olevia kohtaan ja ottamaan vaari oikeasta hetkestä. Eli kulkea rinnalla maailmansa ihmisten kanssa ja
tulla tietoiseksi, että koska on se oikea hetki ja aika, kun Jumala alkaa puhutella tätä ystävää, tätä perheenjäsentäni, tätä sukulaistani, tätä työkaveria ja niin edespäin. Ettei kaiken aikaan paineta päälle, koska me voimme paaduttaa ihmisten sydämet, vieroittaa heidät, jos me olemme taitamattomia ja liian innokkaita. Vaikka Raamattu sanoo, että olkaa aina innokkaat Herran työssä. Sanotaan, että olkoon puheeni aina suloista. Tämä ei tarkoita sellaista, että me puhumme lirumlaarumeita ja mukavia, vaan tuo suloista sana, jossain aikaisemminkin olen puhunut siitä, on karis-sana, joka tarkoittaa armollista, armahtavaa, suosiollista, kiitettävää. Se on armon sanoja, mitä me sitten lausumme oikean hetken tulvessa. Tietäkää, kuinka teidän tulee itse kullekin vastata, kun he kysyvät, mihinkä teidän onnellisuutenne tai meidän onnellisuutemme ja hyvä mielemme aina perustuu. Me olemme aina iloisia ja rauhallisia, tyyniä ja rakkautta täynnä. Näinhän me olemme, eikö vaan? Niin ihmettelevät, että ovat outoja tyyppejä, kun tuolla lailla ovat aina noin tasaisia ja tyyniä ja levollisia. No niin, tässä on vähän itse ironiaa ja sinullekin mukaan sitten vähän sitä, että tutkiskelisimme, että mikä se meidän elämämme tilanne oikein aina on. Ensimmäisessä Pietarin kirjeessä, ensimmäisessä luvussa sanotaan näin 14-16 jakeessa. Niin kuin kuuliaisten lasten tulee, älkää mukautuko niiden himojen mukaan, joissa te ennen tietämättömyytenne aikana elitte, vaan sen pyhän mukaan, joka on teidät kutsunut. Tulkaa tekin kaikessa vaelluksessanne pyhiksi. Sillä kirjoitettu on, olkaa pyhä, sillä minä olen pyhä. Me emme nyt mene kovin syvällisesti tänään tähän pyhän elämän pyhitykseen, mutta tässä on kuitenkin tuotu jo se sellainen tavallaan pohja meille tällekin aiheelle tulevaan tammikuun kokoukseen, jos Herra suoja elämme, että meitä on kutsuttu pyhän elämään. Kaikessa vaelluksessanne tulkaa tekin pyhiksi. Jos me oikeasti katsomme sitten tätä pyhä asiaa, niin sehän on mielenkiintoinen asia, koska me olemme pyhiä siitä päivästä lähtien, kun me tulemme uskoon. Mutta me pyhitymme koko ajan. Se on tie, jota me kuljemme sitten. Ja kun täällä Raamattu antaa meille ymmärtää, että meidän tulisi olla täydellisiä. Meidän tulisi olla pyhiä, niin kuin Jumala on pyhä. Niin sehän on mahdoton ajatus. Se on hyvä tavoite. Se on se päätepiste, mihinkä me tähtäämme, johon me lähdemme kulkemaan tätä tietä pitkin, kun me tulemme uskoon. Tässä ajassa meistä ei tule täydellisiä tässä ruumiissa. Tässä ajassa, tässä ruumiissa eläessämme meistä ei tule yhtä pyhiä kuin Herrasta Jeesuksesta tai Jumalasta. Ei koskaan. Mutta meistä tulee sitten, kun me pääsemme tästä ajasta pois. Me olemme samankaltaisia kuin Kristus. Pyhä pyhittyköön, sanotaan ilmestyskirjassa. Siellä sanotaan, että väärintekijä tehköön yhä vääryyttä, saastainen saastukoon, vanhurskas tehköön vanhurskautta ja pyhä pyhittyköön. Vain pyhä voi pyhittyä. Jos me emme ole pyhiä ja yritämme tulla pyhiksi ja pyhittäytyä, niin se ei onnistu. Pyhä asia, tämä pyhä asia ja pyhitysasia on tärkeä, kun jos tutkimme Raamattua, niin siellä on vakavia sanankohtia. Ja ehkä yksi näistä vakavimmista sanankohdista on, joka on suoraan suomeksi ymmärrettävissä kaikista suorinten, helpoimiten. On hebrealaiskirjan 12 luku ja 14 jae, jossa sanotaan, että pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen.
sillä ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herraa. Se on omalla laillansa hyvin peljättävä kohta Raamatussa. Sanooko tämä Raamattu siis sitä, että pelkkä vanhurskaus ei riitäkään? Jos pyhitys tarvitaan siihen, että me näemme Herran, siitä me keskustelemme sitten enemmän seuraavalla kerralla. Katsomme, mitä Raamattu siitä opettaa. Mutta jos me emme pyhity, miten se pyhitys sitten tapahtuukaan? Jos me emme pyhity, niin me emme tule näkemään Herraa. Se on aivan sama asia käytännössä kuin me emme kantaisi minkäänlaista hedelmää. Mutta sen haluan tähän tuoda, ja sain oikeastaan hyvin vakavasti sen sydämelle, niin jostain syystä en tiedä, Herra tietää, ketä te olette, jotka täällä olette paikalla, ja ketä ovat ne, jotka tämän kuulevat sitten myöhemmin äänitteenä. Mutta sain hyvin vahvasti sellaisen asian sydämelle tänään puhua, että ellet ole pyhä, et voi pyhittyä. Se on vain ihmisen pyrkimystä parannella itseänsä. Vain pyhä voi pyhittyä, eli se tarkoittaa sitä, että ihmisen täytyy uudesti syntyä ylhäältä. Tulla Jumalan lapseksi, ja vain silloin hän voi saada pyhän elämän. Ja vain sitä kautta hän voi alkaa elämään seuraten Jeesusta ja lähteä tälle matkalle. Se on muuten itsensä parantelua, jota me tiedämme, että paljon harrastetaan erilaisissa uskonnoissa. Se on uskonnollista harrastelua. Se on tekopyhyyttä. Se on omavanhurskautta. Se on ulkokultaisuutta. Sitä, mistä Jeesuskin varoitti fariseusten hapatteen olevan. Että ulkokultaisesti he vain etsivät ihmisten mielisuosiota ja ulkoisesti olivat jumalisia, mutta sisältä olivat täynnä kuolleiden luita, niin kuin Jeesus heitä moitti. Ihminen, joka on uskonnollinen, voi olla hyvinkin lähellä Jumalaa omasta mielestänsä, mutta hän pyrkii itse parantelemaan itseänsä ja sillä lailla pettää itseänsä ja pettää myöskin läheisiänsä. Jumalahan ei kukaan voi pettää. Tämän tähden me katsomme, mitenkä Raamattu kertoo meille näistä perusasioista. Matteuksen evankeliumin 3. luvussa on Johannes Kastajasta kertomusta. Ja kun Johannes Kastaja aloitti työn, niin siellä Matteuksen evankeliumin 3. luvussa kerrotaan näin, että 1. ja 2. jae. Niinä päivinä tuli Johannes Kastaja, saarnasi taivasten valtakuntaa Juudean erämaassa ja sanoi, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Ja sitten sanotaan 6. jakeessa, ja hän kastoi heidät Jordanin virrassa, kun he tunnustivat syntinsä. Johannes Kastaja julisti sanomaa tehdä parannus, sillä taivasten valtakunta oli tullut lähelle. Ja hän kastoi parannuksen kasteella, niin kuin me tiedämme täältä Raamatusta, mutta hän kastoi vain ne, jotka olivat tunnustaneet syntinsä. Siinä jatkuu näin 7. jakeessa, mutta nähdessään paljon fariseuksia ja saddukeuksia tulevan kastelään sanoi heille, te kyykäärmeitten sikiöt, kuka on neuvonut teitä pakenemaan tulevaista vihaa? Tehkää sen tähden parannuksen soveliaita hedelmiä, tarkoittain sitä, että heidän elämästään tulisi näkyä se, että he ovat tehneet parannuksen. Hedelmä olisi pitänyt todistaa siitä. Älkääkä luulko saattavanne sanoa mielessäni, onhan meillä isänä Abraham, sillä minä sanon teille, että Jumala voi näistä kivistä herättää lapsia Abrahamille. Ei se, että he olivat syntyneet Israelin sukuun, ollut heille riittävä. Ei heillä ollut se syntymä oikeus, niin se ei ollut heille riittävä, vaan Johannes Kastaja julisti pitää tehdä parannus. Metanoe, kreikankielinen sana, noumi kertoo, että tehkää parannus oikeastaan kääntykää. Merkitsee mielenmuutosta ja ihmisten asenteiden muuttumista. Siihen sisältyy aina katumusta ja Jumalan pelkoa samalla, kun se tuo mukanaan murheen siitä tilasta,
missä ihminen on elämänsä elänyt, ja tulee täydellinen muutos syntisen asenteessa Jumalaan. Se on niin kuin tuohon suuntaan ihminen on kulkenut koko elämänsä siihen asti, ja sitten kun hän tulee tietoiseksi syntisyydestänsä ja kohtaa pelastajansa, niin kaikki kääntyy päälailleen. Hän alkaa kääntymään täysin päinvastaiseen suuntaan. Koko elämä muuttuu. Koko elämä muuttuu sisältä alkaen. Johannes Kastaja jatkoi, jo on kirves pantu puitten juurelle, jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää. Siis hakataan pois ja heitetään tuleen. Kun me käsittelemme pyhitysasiaa, me törmäämme koko ajan siinä samalla siihen, että puhutaan hedelmän kantamisesta, hedelmän tuottamisesta. Ja tässä on aivan sama asia, kun Johannes Kastaja puhuu näille fariseuksille, että jollei he tee parannusta, he eivät voi tuottaa parannuksen mukaista soveliasta hedelmää. Samoin myöskään he eivät silloin tuota sitä hedelmää, ja silloin sanotaan heille, että jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, siis hakataan pois ja heitetään tuleen. Hän toteaa, minä kastan teidät vedellä parannukseen, mutta se, joka on minun jäljessäni tulee, on minua väkevämpi, jonka kenkiäkään minä en ole kelvollinen kantamaan. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Hänellä on viskimensä kädessään ja hän puhdistaa puimatantereensa ja kokoaa nisunsa aittaa, mutta ruumenet hän polttaa sammumattomassa tulessa. Tässä Johannes Kastaja tuo selkeästi ilmi sen, että hän puhuu kansalle, joka teki parannuksen. Hän puhuu kansalle, joka oli ottanut vastaan tuon sanoman ja menivät kasteelle, koska olivat tunnustaneet syntinsä. Ja sitten oli toinen osa kansasta, joka oli variseuksia ja lainoppineita, kirjanoppineita, joka ei tehnyt mielenmuutosta, joka ei kääntynyt sydämessänsä katumaan sitä, kuinka ulkokultaisia, kuinka tekopyhiä, kuinka oma vanhurskaita heidän elämänsä oli. Ja heille molemmille tuli ilmoitus, että Jeesus tulee pian ja hän tulee kastamaan teidät pyhällä hengellä ja tulella. Pyhällä hengellä kastetaan ne, jotka uskovat häneen. Tulella kastetaan viimeisinä päivinä ne, jotka eivät usko häneen. Koska koko maailma on tulelle talletettu. Ja niin tässäkin kaksi erinäistä ryhmää sai tuomion. Hän kokoaa, puhdistaa puimatanterensa ja kokoaa nisunsa aittaa, mutta ruumenet hän polttaa sammumattomassa tulessa. Sitä tarkoittaa nämä kohdat, kun Jeesus tuli ja hän kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Myös Jeesus aloitti työssänsä julistaen, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Kun me katsotaan, kun Jeesus kulki maan päälle ja katsotaan Pietarin, Andrean, Johanneksen ja Jaakobin kutsumista, jos me luetaan vain se kertomus Matteuksen evankeliumista ja Markuksen evankeliumista, niin me emme saa oikeata käsitystä, mistä on kysymys. Koska mä otan esimerkin Matteuksen evankeliumista 4. luvusta 18-22 jakeissa, jossa tämä kutsu käy esille. Siellä sanotaan näin, että ja kulkiessaan Galilean järven rantaa, siis Jeesus, hän näki kaksi veljestä, Simonin, jota kutsutaan Pietariksi, ja Andrean, hänen veljensä, heittämässä verkkoa järveen, sillä he olivat kalastajia. Ja hän sanoi heille, seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. Niin he jättivät kohta verkot ja seurasivat häntä, ja käydessään siitä eteenpäin hän näki toiset kaksi veljestä, Jaakobin, Sepedoksen pojan ja Johanneksen, hänen veljensä, venheessä isänsä Sepedoksen kanssa laittamassa verkkojaan kuntoon, ja hän kutsui heidät. Niin he jättivät kohta venheen ja isänsä ja seurasivat häntä. Jos me luemme Matteuksen evankeliumista tämän kutsun ja Markuksen evankeliumista, me voimme ajatella, että no, sehän oli vain tuollainen, kun he kohtasivat Jeesuksen. Ja he halusivat lähteä häntä seuraamaan tuosta vain. Eihän tuossa mitään muuta, kun he vain käänsivät ikään kuin ajatuksensa, että nyt lähdetään seuraamaan Jeesusta ja sillä lailla. Mutta jos me katsomme totuutta, se löytyy vain Luukkaan evankeliumin kertomuksessa ja se on 5. luvussa ja sieltä 1-11 jakeissa. Monta kertaa kun me luemme, niin me emme aina osaa miettiä, että jos on rinnakkaisevankeliumista kysymys näistä synoptisista, että meidän tulisi lukea kaikkia rinnakkain, jolloin me näemme sen totuuden vasta, sen kokonaisuuden.
Siellä Luukan evankeliumissa 5. luvussa on se sama kertomus ensimmäistä jakeesta alkaen. Ja siellä sanotaan näin 4. jakeesta alkaen, mutta puhumasta lakattuaan hän sanoi Simonille, vie venhe syvälle ja heittäkää verkkoni apajalle. Niin Simon vastasi ja sanoi hänelle, mestari, koko yön me olemme tehneet työtä, emmekä ole mitään saaneet, mutta sinun käskystäsi minä heitän verkot. Ja sen tehtyään he saivat kierretyksi suuren joukon kaloja ja heidän verkkonsa repeilivät. Niin he viittasivat toisessa venheessä oleville tovereille, että nämä tulisivat auttamaan heitä ja he tulivat. Ja he täyttivät molemmat venheet niin, että ne olivat uppoamaisillaan. Sitten sanotaan näin. Kun Simon Pietari sen näki, lankesi hän Jeesuksen polvien eteen ja sanoi, mene pois minun tyköäni. Herra, sillä minä olen syntinen ihminen. Sillä kalan saaliin tähden, jonka he olivat saaneet, oli hämmästys vallannut hänet ja kaikki ne, jotka olivat hänen kanssaan. Ja samoin myös Simonin kalastuskumppanit Jaakobin ja Johannaksen, Sepedeuksen poja. Mutta Jeesus sanoi Simonille, älä pelkää. Tästä edes sinä saat saaliiksi ihmisiä. Ja he veivät venheet maihin, jättivät kaikki ja seurasivat häntä. Tässä on aivan eri kertomus, vaikka sama kertomus on kyseessä. Kun me otamme sen todellisen tilanteen mukaan, jossa me näemme, että Jumalan pojan Jeesuksen työ, hänen läsnäolonsa, sai aikaan synnin tunnon Pietarissa. Mene pois minun edestäni, Herra. Pois minun tyköni, Herra, sillä minä olen syntinen ihminen. Ja näin on aina, kun ihminen, joka ei ole uskossa, kohtaa Jeesuksen tavalla tai toisella. Hänen tulee tulla tuntemaan, että hän on syntinen ihminen. Kun Pietari puhui helluntaipäivänä apostolin tekojen 2. luvussa, kun he olivat täyttyneet pyhällä hengellä ja pyhä henki oli vuodatettu, mitä siellä tapahtui? Tuo väkevä saarna, mikä oli Israelin kansalle ja niille päälliköille, hallitusmiehille, kaikille niille kirjanoppineille ja fariseuksille suunnattu. Se pisti heidän sydämeensä, koska se oli täynnä Jumalan henkeä tuo puhe ja Jumalan sanoja ja ne syyllistivät heidän oman tuntonsa. Apostolien 2. luku. 37 jae ja 38 jae sanoo näin, kun he tämän kuulivat, saivat he piston sydämeensä ja sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, miehet, veljet, mitä meidän pitää tekemään? Synnin tunto nousi sydämessä. He tulivat yhtäkkiä tietoiseksi, mitä he olivat tehneet. He olivat ristiinnaulineet ja tapattaneet Jumalan pojan. He olivat syyllisiä siihen kuolemaan. He olivat syyllisiä siihen hirvittävään tekoon, mikä oli jo ennalta tietenkin määrätty. Mutta kun Pietari puhui pyhän hengen voimassa tästä, he saivat piston sydämeen. Ja sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, miehet, veljet, mitä meidän pitää tekemään. Ja Pietari vastasi, sanoi heille, tehkää parannus. Tehkää parannus. Katukaa. Repent englanniksi. Katukaa tekojanne. Armollinen Jumala voi antaa anteeksi. He tulivat tuntemaan syyllisyytensä. He tulivat tietämään, että he ovat tuomittuja. He ovat tuomittuja siitä rikoksesta, mikä he tekivät tai mihin olivat vaikuttamassa. Me olemme jokainen samalla viivalla, koska me olemme kaikki syyllisiä siihen, että Jeesus meni ristille. Hän kantoi meidän syntimme. Me olemme rikkoneet häntä vastaan lapsesta syntymästämme lähtien lähes tulkoon. He saivat piston sydämeensä, miehet, veljet, mitä meidän pitää tekemään. Pietari sanoi, että tehkää parannus, ottakaa kukin kaste Jeesuksen Kristuksen nimeen syntien anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen lahjan. Apostolin teoista me näemme, kun oli Kornelius, apostolin teko 10. luvussa. Korneliuksesta sanotaan, että
toisessa jakeessa hän oli hurskas ja Jumalaa pelkääväinen niin kuin koko hänen perhekuntansakin ja antoi paljon almuja kansalle ja rukoili alati Jumalaa. Tämä oli sananpäämies, tämä Kornelius Kesariassa, ja hänestä sanotaan, että hän oli hurskas mies ja Jumalaa pelkääväinen. Ja myöskin hänen koko perhekuntansa oli tällaisia. Hän teki hyvää, hän antoi paljon almuja kansalle ja mitä sitten sanotaan, ja rukoili alati Jumalaa. Hän oli hyvä, Jumalaa pelkääväinen ihminen ja hänen koko perhekuntansa. Voidaan sanoa, että he pelkäsivät Jumalaa niin kuin tavallinen ihminen ilman uudesti syntymistä pelkää monesti. Hänellä on arkuus Jumalan edessä, hänellä on sellainen tietoisuus, että Jumala on olemassa. Hänellä on tietoisuus, että on olemassa joku korkeampi voima tai persona, joka on kaiken takana, mutta hänellä ei ollut tarkkaa ymmärrystä eikä käsitystä, mitä tämä kaikki tarkoittaa ja kuinka hän pääsisi tämän Jumalan yhteyteen. Hän rukoili, hän ajatteli, hän tekee hyviä tekoja, hän antaa paljon kansalle almuja eli rahaa. Elää hyvää elämää ja käyttäytyy hyvin. Mutta mitä sanotaan, että sitten ilmestyi enkeli hänelle näyssä. Ja enkeli käski, että lähetä miehiä Joppeen. Ja siellä mun Pietari-niminen mies. Kutsu hänet tänne ja hän on puhua sinulle elämän sanoja. Hän on puhua sinulle niitä sanoja, jonka kautta sinä pelastut. Apostolien 11. luvussa me näemme, kun siellä Pietari kertaa tätä tilannetta, niin siellä hän toteaa, että siksi hänet kutsuttiin. Ja kun sitten Pietari muutaman päivän kuluttua menee Korneliuksen kotiin. Kornelius lankeaa maahan polvillensa ensin, kun hän näkee, että pyhä Jumalan mies tulee. No Pietari nostaa hänet ylös sieltä polviltaan, sanoo, että minäkin olen ihminen, että nouse ylös. Ja sitten kun hän kysyy, että no mitä varten sinä hänet tänne lähetit, Pietari näin Korneliukselle, niin hän toteaa siellä, että sen tähden minä lähetin heti sinulle sanan ja sinä teit hyvin, kun tulit. Nyt olemme siis tässä kaikki Jumalan edessä kuullaksemme kaiken, mitä Herra on käskenyt sinun puhua. Ja Pietari tiesi, että hän tulee puhumaan heille evankeliumin ilosanoman. Ja niin hän julistaa heille evankeliumia, siellä 10. luvussa nähdään. Ja kun hän on päässyt siihen kohtaan, joka 43 jakeessa sanotaan näin, että hänestä kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Tapahtuu, että pyhä henki vuodatetaan Korneliuksen kodissa kaikkien läsnä olevien ylle samalla tavalla kuin se tapahtui helluntaipäivänä yläsalissa. Kun Pietari vielä näitä puhui, tuli pyhä henki kaikkien päälle, jotka puheen kuulivat. Ja kaikki ne uskovaiset, jotka olivat ympäri leikattu, jotka olivat tulleet Pietarin mukana, hämmästyivät sitä, että pyhän hengen lahja vuodatettiin pakanoihinkin, sillä he kuulivat heidän puhuvan kielille ja ylistävän Jumalaa. Silloin Pietari vastasi, ei kaiketi kukaan voi kieltää kastamasta vedellä näitä, jotka ovat saaneet pyhän hengen niin kuin mekin. Ja hän käski kastaa heidät Jeesuksen Kristuksen nimeen. Silloin he pyysivät häntä viipymään siellä muutamia päiviä. Tuossa tapahtumassa Jumala oli valmistanut näiden sydäntä, koska he olivat Jumalaa pelkääväisiä. He rukoilivat alati Jumalaa. He etsivät pelastusta, mutta heillä ei ollut tietoa, miten löytää perille. Mutta Pietari, kun puhui evankeliumin sanat pyhän hengen vaikutuksesta, Jumalan henki tarvitaan, että tuo sydän aukeaa. Jumalan sanan vaikutuksesta sanotaan, että usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan, Kristuksen sanan kautta. Pyhä henki tarvitaan, että tuo aukeaa tuo sydän. Mutta aina se ei aukea. Se on vaarallinen ja semmoinen peljättävä tilanne puhua Jumalan sanaa siinä mielessä, että minäkin tiedän ja jokaisen tulee tietää, joka puhuu Jumalan sanaa täältä pöntöstä ihmisille tai missä tilanteessa tahansa. Että sillä on aina vaikutus. Joka ainoa kerta sillä on vaikutus. Oli puhuja sitten hyvä tai huono.
omasta tai kuulijoiden mielestä. Mutta aina kun me puhumme Jumalan sanaa, sillä on aina vaikutus. Se ei koskaan pala tyhjänä. Ja siinä on evankeliumin voima, että se on pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Mutta toisaalta, niin kuin me nähdään Raamatusta, että ellei ihminen ota vastaan, niin ihminen voi paaduttaa sydämensä. Ihminen saattaa olla vaikka kuinka monta vuotta Jumalan kutsussa ja puhuttelussa. Hän voi saattaa rukoilla ja lukea sanaa ja käydä uskovien yhteydessäkin, mutta hän voi paaduttaa sydämensä, jos hän ei ota vastaan sitä, mitä Jumala hänelle puhuu. Silloin, kun Jumala puhuu ihmisen sydämelle, silloin meistä kaikkien, olemme uskossa tai askossa, meidän tulee olla aralla tunnolla. Jokainen uskova tietää, koska Herra puhuu juuri hänelle. Jokainen, joka ei ole uskossa, tuntee, koska Jumala puhuu hänen sydämellensä. Ottaa hänet kiinni asioista, puhuu niin kuin vain hänelle voi Jumala puhua. Jos näin käy niin kuin käy aina, jos ollaan Jumalan sanan kuulossa, silloin meidän tulee olla aralla tunnolla ja tehdä niin kuin Herra kehoittaa meitä. Me tiedämme, että fariseukset ja kirjanoppineet, kun kuulivat Pietarin ja muiden apostolien puheet, heille useimmille kävi toisin. He useimmat paaduttivat sydämensä. Ja he eivät saaneetkaan sellaista pistoa sydämeensä, niin kuin saivat Korneliuksen kodissa olevat tai ne, jotka olivat helluntaipäivänä. Tai silloin, kun Pietari ja Andreas ja Sepedeuksen veljet kääntyivät. Heitä viilsi sydämessä, mutta he vihastuivat. He tulivat täyteen vihaa ja kiukkua ja he halusivat tappaa nämä julistajat. He halusivat nousta barrikaadeille ja repiä heidät kappaleiksi, kivittää heidät kuoliaksi, niin kuin tekivätkin Stefanuksen osalta. He vangitsivat nämä apostolit ja kielsivät heitä sen jälkeen, kun olivat pieksättäneet heitä useaan kertaan, ettei koskaan teidän saa puhua mitään tämän Jeesuksen nimessä. Tässä me nähdään, kuinka tuo Jumalan sana jakaa aina mielipiteet ja tuntemukset. Mutta jos ei Jumalan sana kosketa sinua millään tavalla, niin ole silloin äärettömän huolissasi. Jos se on vain kuin vesi hanhen selästä menee ja sinä vain ajattelet muita asioita ja sinä vain mietiskelet, että voi koskapahan tämäkin puhe loppuu. Nyt se ei ole kyllä vielä edes alkanutkaan. Ole huolissasi silloin. Sydämesi saattaa olla paatunut. Minä olen iloinen, jos tänään lähtee ihmisiä vihoissaan minullekin. Silloin minä tiedän, että Jumalan sana on jotain saanut aikaiseksi. Mutta enhän minä sitä tietenkään itsessäni halua näin. Mutta näin on, että jos ei Jumala avaa meidän sydämiämme, niin kuin purppuran myyjälle Lyydialle kävi, että Herra avasi hänen sydämensä ottamaan vastaan, niin emme me itse kykene myöskään siihen. Meidän tulee olla valmiina ottamaan vastaan ja pyytää, että Herra avaa minun sydämeni. Puhu sinä Herra minulle tänään. Puhu Herra sinä minulle, mitä sinä tahdot puhua. Johanneksen evankeliumista me tiedämme, että 14. luvussa Jeesus sanoi 16. jakeessa, minä olen tie ja totuus ja elämä, ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Ei ole muuta tietä Jumalan tykö, vaikka mitä muuta sanoo tänä päivänä eri uskonnot tai maailma. Vain Jeesuksen kautta voi tulla isän luokse. Mutta sen lisäksi Raamattu puhuu myöskin, että Jeesuksen veren kautta on ainoastaan pääsy taivasten valtakuntaan. Hebrealaiskirjan 10. luvussa 19. jakeessa sanotaan, koska meillä siis veljet on luja luottamus siihen, että meillä Jeesuksen veren kautta on pääsy kaikkein pyhimpään. Efesolaiskirjan 2. luvussa 13. jakeessa sanotaan, mutta nyt kun olette Kristuksessa Jeesuksessa, olette te, jotka ennen olitte kaukana, pääseet lähelle Kristuksen veressä.
Vanhan liiton aikana uhrattiin uhrieläimiä ihmisten syntien tähden, mutta ne vain toi lihan puhtauden, niin kuin Raamattu sanoo. Eivät voineet tehdä omaa tuntoa puhtaaksi. Mutta hebrealaiskirjan 9. luvussa sanotaan 7. jakeessa, mutta toiseen majaan, eli siis kaikkein pyhimpään, menee ainoastaan ylimmäinen pappi kerran vuodessa, ei ilman verta, jonka hän uhraa itsensä edestä ja kansan tahattomien syntien edestä. Ylipappi meni kerran vuodessa kansansa ja omien tahattomien syntien tähden uhraamaan. Mutta sitten sanotaan Uuden liiton uhrista 11 jakeesta alkaen, mutta kun Kristus tuli tulevaisen hyvän ylimmäiseksi papiksi, niin hän suuremman ja täydellisemmän majan kautta, joka ei ole käsillä tehty, se on, joka ei ole tätä luomakuntaa, meni, ei kauristen ja vasikkain veren kautta, vaan oman verensä kautta. Kerta kaikkiaan kaikkein pyhimpään ja sai aikaan iankaikkisen lunastuksen. Sillä jos kauristen ja härkäin veri ja hiihan tuhka saastaisten päälle vihmottuna pyhittää lihan puhtauteen, kuinka paljon enemmän on Kristuksen veri, hänen, joka iankaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistava meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Jeesuksen kallis veri vuodatettiin Golgatalla jokaisen ihmisen puolesta. Ja kun me tulemme Jeesuksen luokse synteinemme, hänen verensä puhdistaa meidät, meidän pahasta omasta tunnosta ja kuolleista teoista. Hän muuttaa meidät verensä voimalla. Efesolaiskirjeessä 1. luvussa ja 7. jakeessa sanotaan, jossa, eli Kristuksessa, meillä on lunastus hänen verensä kautta, rikkomusten anteeksi saaminen hänen armonsa rikkauden mukaan. Onko siis Jeesuksen veri saanut todellisesti pestä sinut joskus puhtaaksi? Onko Jeesuksen veri saanut puhdistaa sinut synneistäsi? Oletko tullut joskus syntisenä Jeesuksen luokse? Oletko varma siitä, että olet kokenut olevasi syntinen ja tullut Jeesuksen luokse ja antanut hänen verensä puhdistaa? Hebrealaiskirjan 9. luvussa 22. jakeessa sanotaan, että ilman veren vuodatusta ei ole anteeksi antamusta. Ei voi saada anteeksi, ellei ole tullut Jeesuksen verellä puhdistetuksi. 1. Johanneksen kirjan 1. luku 8-10 jakeet sanovat, jos me sanomme, ettei meillä ole syntiä, koska niin jotkut voivat sanoa. Moni maailman ihminen sanoo, moni uskonnollinen ihminen sanoo, ajattelee, en minä ole syntiä tehnyt, en minä ole syntinen. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me eksytämme itsemme ja totuus ei ole meissä. Sitten sanotaan, jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas, niin että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Halleluja. Jos sanomme, että me ole syntiä tehneet, niin me teemme hänet valhettelijaksi, hänen sanansa ei ole meissä. Raamattu kertoo meille täysin selkeästi, että jokainen on syntiä tehnyt ja Jumalan kirkkautta vailla. Mutta jos ei Jeesuksen veri ole pessyt meitä puhtaaksi synneistämme, me emme pääse Jumalan valtakuntaan. Se on yksinkertainen totuus. Ei ole mitään muuta tietä isän luoksi. Meille käy aivan kuin sille kuninkaan pojan häihin tulleelle häävieraalle, jolla ei ollut hääpukua. Siellä on merkillinen kertomus Matteuksen evankeliumin 22. luvussa, kun kuninkaan poika järjesti, tai toisessa jakeessa sanotaan, että taivasten valtakunta on verrattava kuninkaaseen, joka laittoi hään pojallensa. Matteus 22, jae 2. Sitten sanotaan 11 jakeessa, mutta kun kuningas meni katsomaan pöytävieraita, näki hän siellä miehen, joka ei ollut puettu hään vaatteisiin. Ja hän sanoi hänelle, ystävä, kuinka sinä olet tullut tänne sisälle,
vaikka sinulla ei ole häävaatteita. Mutta hän jäi sanattomaksi. Silloin kuningas sanoi palvelijoille, sitokaa hänen jalkansa ja kätensä ja heittäkää hänet ulos pimeyteen. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys, sillä monet ovat kutsutut, mutta harvat valitut. Ettei vain kävisi niin, että luulee olevansa uskossa, mutta ei ole koskaan kokenut olevansa syntinen. Ja matkalla kadotukseen, todellisessa synnin hädässä, tiedän, että tänä päivänä paljon on uskovia, jotka eivät oikeasti ole uudesti syntyneet. Eiväthän he silloin ole uskovia, mutta heitä puhutaan, että he ovat uskovia. Monissa seurakunnissa ja tilaisuuksissa on palvelemassakin sellaisia henkilöitä, jotka ovat uskovista perheistä tai ovat jollakin lailla olleet uskonnollisessa elämässä mukana vuosikymmenienkin kenties. Mutta eivät ole koskaan henkilökohtaisesti kohdanneet Jeesusta omakohtaisena vapahtajanaan, pelastajanaan, syntien anteeksi antajana. Koska he eivät ole koskaan joutuneet nöyrtymään siihen tilanteeseen, että minä olen matkalla kadotukseen. Minä olen syntinen, saastainen ihminen. Ja tämä ei tapahdu muutoin kuin Jumalan voimasta, Jumalan hengen voimasta, Jumalan sanan voimasta. Ja se vaatii aina nöyrtymistä. Ihmisen tulee nöyrtyä Jumalan edessä, koska ihminen ei pääse Jumalan luokse ilman nöyrtymistä. Ei omassa voimassa, ei hyvien tekojen kautta, ei hyvien ansioiden kautta, ei puhtaalla elämällä, ei hyvällä luonteella, ei millään kiltteydellä, eikä muullakaan sellaisella, jolla ihminen voi koristella elämänsä ja uskotella jopa itsellensä, että minä olen pelastunut. Korneliuksen tapaisesti voi olla Jumalan pelkääväinen ja hurskas ihminen. Voi olla, että rukoilee alati Jumalaa, säännöllisesti vaikka päivittäin. Voi lukea sanaa, voi olla jopa seurakunnan tilaisuuksissa. Ja siellä sanoo Jeesuskin, Luukkaan evankeliumin 13. luvussa muistaakseni, ja sanovat, että emmekö me sinun seurassasi syöneet ja juoneet. Emmekö me olet siellä, kun sinä kaduilla opetit meitä. Mutta Jeesus sanoi, että menkää pois minun edestäni, minun tyköäni, te vääryyden tekijät. Koska ei ollut koskaan tullut pelastukseen sisälle ja elämä ei ollut muuttunut, koska se vääryys oli jatkunut sydämessä. Se laittomuus oli jatkunut sydämessä, se pahan tekeminen, koska ei voinut kantaa hedelmää, ei pystynyt pyhittymään, koska ei koskaan ollut tullut pyhäksi. Oli tullut vain uskonnolliseksi. Elämä oli vain ulkokultaista harrastelua ihmisten silmissä olemalla hyvää. Jolle Jeesuksen Kristuksen veri puhdista meitä synneistämme ja saastastamme, me emme pääse perille. Johanneksen evankeliumin 3. luvussa me tiedämme sen kertomuksen, missä Nikodemus tulee Jeesuksen luokse yöllä salaa. Ja sitten Jeesus kohtaa hänet kahdesti siellä sanoin 3. ja 5. jakeessa. Totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaa. Ihminen syntyy luonnollisesti, kuten viimeksi taisin kasteopetuksessa puhua siitä, että mikä oli pelastava kaste. Siellä puhui tämänkin kohdan, että mitä tämä tarkoittaa. Että ihmisen täytyy luonnollisesti syntyä vedestä, äidin kohdusta, lapsivedestä tulla ulos maailmaan. Ja se on se ensimmäinen syntymä. Ja toinen syntymä on yliluonnollinen syntymä, joka tapahtuu Jumalan hengen voimasta. Jumalan sanan ja hengen voimasta. Mutta uudesti syntyminen tarvitaan. Raamattu todistaa meille, että vain syntinen voi saada armon. Ainoastaan syntinen voi saada armon. Sanan laskuista nähdään 28.13 sanotaan, joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty. Joka rikkomuksensa salaa, jos sinulla on pienikin asia sydämessäsi ja pidät salaisuutta. Joku sellainen, minkä olet tehnyt. Joku sellainen, mitä olet salannut itseltäsi tai lähimmäisiltäsi. Ja yrittänyt salata vuosia, vuosikymmeniä kenties Jumalalta.
ja tiedät, että tämä on väärin. Tämä asia on piilossa salassa, joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty. Mutta joka ne tunnustaa ja hylkää, se saa armon. Meidän tulee kaikki tuoda Jumalalle. Kaikki pahat tekomme, kaikki mitä olemme elämässämme tehneet, kun me tulemme Jeesuksen luokse. Ja sen jälkeen, kun me olemme lähteneet tälle tielle, jokainen tunnustaa ja hylkää. Se on parannuksen tekeminen, se on kääntyminen pois niiltä teoilta. Vain syntinen saa armon. Jeesuskin sanoi, että eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Eihän meistäkään kukaan mene lääkäriin, jos me emme ole sairaita. Ei kukaan mene lääkäriin ihan muusta syystä sinne vaan tervehtimään, sanoa, että on kiva oli tulla tänne. Ei mulla mitään vikaa ole, mutta tulin vaan sinua moikkaamaan. Kun sinulla on hätä, kun sinulla on sairaus, sinä etsit parantajaa. Jos sinulla on synnin hätä, sinä etsit pelastajaa. Ei rannalla makoileva auringon palvoja tarvitse hengenpelastajaa, vaan ainoastaan hän, joka on hukkumassa. Hän tarvitsee hengenpelastajan. Ellei tiedä ja tunne olevan syntinen, kuolemaan tuomittu, ei myöskään tiedä tarvitsevansa armoa ja pelastajaa. Meidän tulee tuntea niin kuin Jesaja tunsi, kun hänet kutsuttiin palvelutehtävään. Voi, minulla on saastaiset huulet. Minulla on saastaiset huulet, minä hukun. Minä elän kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet. Sellainen pyhyys tuli Jesajan ympärille, kun hän kohtasi serafit ja tuo korkeimman Jumalan istuimen, läsnäolon, pyhän Jumalan peljättävän läsnäolon elämässänsä. Voi, minä hukun, minulla on saastaiset huulet. Minä olen saastaisin kansan kesken. Meidän tulee tuntea samalla tavalla. Tämän tähden on tärkeää tutkistella sydäntämme, olemmeko me uskossa. Ensin tulee syntisyys, sitten tulee tietoisuus siitä, että tarvitsee anteeksi antoa. Tulee katumus siitä, mitä on elänyt, miten on tehnyt elämässänsä. Kun me saamme anteeksi annon Jeesukselta, Jeesus antaa kaikki meidän syntimme anteeksi, joka ainoan synnin anteeksi. Ja siinä meidät vanhurskautetaan. Jeesuksen lahja vanhurskaus luetaan meidän hyväksi. Jumala tuomitsi Jeesuksen meidän syntiemme tähden. Jumala rankaisi omaa poikaansa ja kaikki tapahtui meidän syntiemme tähden. Tuomio oli kertaluontoinen, sitä tuomiota ei enää anneta uudestaan. Kaikille niille, jotka uskovat Jeesukseen, tuomio oli annettu jo silloin. Mutta se tuomio odottaa niitä, jotka eivät usko, vielä viimeisenä päivänä. Heidät tuomitaan iankaikkiseen kadotukseen Jumalasta. Mutta tuomio, rangaistus oli meidän Herramme päällä, että meillä rauha olisi. Kun me tunnustamme syntimme ja saamme sen anteeksi Jeesukselta, niin meidät puetaan lahja vanhurskauteen. Ja se tarkoittaa sitä, että meidät julistetaan syyttömäksi Jumalan edessä. Se on laillinen toimenpide, vanhurskautus. Meidät syylliset tuomitaan Jeesuksen ristin kuolemassa, kun me uskomme häneen. Niin tuo tuomio otetaan meiltä pois. Anteeksi antamus tapahtuu Jeesuksen veren kautta. Ja meille tulee rauha sydämeen. Meitä kutsutaan vanhurskaiksi Jumalan edessä. Me olemme yhtä aikaa sen jälkeen syntisiä luonnostamme, tässä turmeltuneessa lihassamme. Me olemme yhtä aikaa vanhurskaita. Jumalan edessä syyttömäksi julistettuja sen tähden, mitä Jeesus sijaiskärsijänä puolestamme teki. Me olemme yhtä aikaa pyhiä Jumalan edessä. Jumalalle erotettuja. Jumalalle erotettuja
tarkoittaa pyhä. Jumalalle pyhitettyjä. Ja me pyhitymme siitä päivästä eteenpäin.